Minkälaista vaivaa teillä on ollut? Pala kurkussa. Pala kurkussa. Ei sitä levaa, eikä henkikään kuule kovin hyvin. Pala kurkussa. Käännytäänpäs tänne päin, niin katsotaan sinne. Ja suu auki. Suu auki. Kyllä siellä tosiaan jotain näyttäisi hiukan olevan. Pidetään pää paikalla. Tää voi pikkasen nyt kirpasta. Teillä on tosiaan ollut tällainen hauenpää kurkussa. No niin. Potilas Saarisella oli hauenpää kurkussa. Saarinen. Päivää. Päivä. Istutaan. No, ei pysty oikein istumaan. Jotta ei oikein pysty istumaan. Ei pysty istumaan. Onko teillä pukamat? No niin. No niin. Niin, todennäköisesti. Todennäköisesti. Jos te käännytte selin tänne ja laskette ne housut alas, niin katsotaan vähän sinne takapuolelle. Katsotaan, no niin. Ihan reippaasti lasketaan. Niin. Mä katson. Joo. Kyllä täällä tosiaan jotain pientä on. Tää voi pikkasen nyt kirpasta. Teillä oli tosiaan nyt kasvanut tällaisia rypäleitä sinne peräaukon ympärille. No niin. Rypäleitä perseessä. Seuraava. Purola. Saarinen. Istutaan. Kiitos. Minkälaista vaivaa teillä on ollut? Tukkosuutta nenässä kautta linjaa. Tukkosuutta nenässä. Niin. Ei vuoda kuitenkaan. Tukkosuutta nenässä. Käännytään tänne päin, niin katsotaan nenässä. Pidetään pää paikallaan. Pää paikallaan. Katsotaan, kyllä siellä tosiaan jo jotain näkyy. Oi! No, oho! Voi pikkasen kirpasta. Joo. Pidetään se käsi siellä omalla puolella. Teillä on tosiaan ollut tällainen lasten jojo nenässä. No niin, lasten jojon nenässä. Ja Saarinen. Istu. Niin. Minkälaista vaivaa teillä on ollut? Varpaat on kipeät. Varpaat on kipeät. Toinen jalka huntuu. Toinen jalka oddu. No mitäs toi nopeuspuoli? Nopeutta on kyllä. Nopeutta löytyy. Niin. No se on hyvä. Otetaan se kenkä pois jalasta, niin Joo, katsotaan niin. sitä oikein niitä varpaita. Niin. No johan se pöllähti. Ohoho. Kyllä täällä tosiaan jotain pientä on, että nämä on aivan mädäntynyt nämä teidän toisen jalan kaikki varpaat. Mädis. Mädiä kuin mädiä. Nämä on kyllä poistettava pikimmiten. Mä rupeen näitä napsiin, niin pidetään ne kädet siellä omalla puolella. Oho. No niin, tää voi pikkasen nyt taas. Noin se lähti ensimmäinen varmos. Voi vähän kirpasta. Noin lähti toinen. Sillä tavalla. No, noin. Käsi pois olkapäältä. No niin. 4. lähti siitä. 1 olisi vielä. Noin, se oli se 5 siinä. Siinähän ne olisi. Kaikki 5. Kaikki 5. Ja kenkä jalkaa. Ei tää murhe ole tämmönen. Laitetaan nää tämmöiseen mukavaan muovikippaan ja kansi päälle, niin näistä saa oikein hyvän tämmöisen rytmisoittimen. No niin. Tällä tavalla näin. Siitä laitetaan sampakasetti mukaan ja koti on vaan harjoittelu. No niin. No niin, sillä tavalla, niin. Saarinen. Päivä. Päivä. Istutaan. Kiitos. Minkälaista vaivaa teillä nyt on? Alapäävaivaa. Alapää. Alapäävaivaa. Pissaa ei kulje ja purista. Pissaa ei kulje. Purista. Katsotaanpas vähän sinne. Avataan ihan kunnolla sitä ja tosiaan otetaan ne omat kädet pois. No niin. Kyllä täällä tosiaan jotain. Jotain. Oho. Teillä on jäänyt kondomi sinne pippeliin. No niin. Potilas Saarisella oli preservatiivi peniksessä.